Siellä. Voi sopivaa kohtaa maalit. Ulkava tulti alamäkeen viime pelissä, nyt saatiin hinattua taas tuo joukkue mäen päälle ja mielenkiintoista katsoa, miten lauantaina Kalpaa vastaan, että pystytään kun pitää tuota tasoa tuossa joukkue pelaamisessa ja viisikko pelaamisessa, mitä se tänään oli ja ennen kaikkea sitä miehekästä taistelua, mikä vaatii, jos aikoo tämän tason joukkueen voittaa, ja tänään nyt sitten voitettiin. Niin tuossa puolustuksessa pelaamisessa tiistai tämän päivän välissä teillä tiistain puolustuksessa oli aika paljon virheitä. Ihan jees. Paljon sormiessa ja paljon. Oli aikamoinen tasonnosto siitä. Joo, siinä oli hirveä ero. Lauantaina pelattiin plussia vastaan 3-0 koton, puolustettiin mielettömän hyvin. Tiistaina ei puolustettu mielettömän hyvin ja nyt taas tultiin takaisin. Tämä on semmoisen uuden joukkueen prosessia, että nyt on 15 peliä oltu yhdessä ja kyllä se vähän niin kuin näkyy, että parhaimmillaan pystytään pelaamaan hyvin, hyvää jääkiekkoa välillä sitä. Tänään pelattiin mielestäni niin aika hyvin tällä joukkueella. Tolvanen pelasi tyylikkäästi. Eniten vaan niin harmittaa tuossa, niin mikä ihmeen pätemisen tarve olla tuomareilla on, että tässä on numero 25-21 ja vielä linjatuomari 6-6, niin kaikkea muuta asiaa on. Ja kyllä niin kuin toisessa keräs niin ihan tunne hävisi tästä jäähallista pelistä, että niin järkyttävä määrä ihmeellisiä ratkaisuja. En niin kuin ymmärrä. Hyvä oli tietysti se, että ei ihan niin kuin, ei me eikä varmaan Jyppikään, niin oltiin molemmat joukkueet sen verran viksuja, ettei lähdetty niin kuin, silloin ne ainekset niin kuin sotkee kumpi tahansa oman pelissä. Sen luokan suorituksia oli tänään. Ei mulla muuta. Meidän nelosketju oli hyvä edelleen. Mikä hienoa työtä tuli Turtiainen ja Paajanen ja Leino. Erittäin virkeitä ja hyvällä itseluottamuksella pelaa kyllä meidän nelosketju. Monta peliä peräkkäin. Kiitos. Mitäs meitä tuomari tarkkaili tästä tuomarin toiminnasta? Oliko älyttömiä ratkaisuja? Se on aina näkemys ja näkemys. Kyllä ne varmaan ne jäähyt, mitkä tuossa oli, niin kyllä ne oli jäähyn paikka. En mä sieltä näe semmoisia jäähyjä, mitä siellä noista mitä annettiin, että mitä ei olisi pitänyt antaa jäähyä. No niin, siinä kuulitte. Näin erilaisia näkemyksiä meillä on. Jupillekin vihellettiin pari sellaista jäähyä, että huuhuu. Hei ja se oli meillekin. Mutta se siitä. Onko kaikki tässä? Kiitos. No niin, ja sitten tähän ottelujakeisen lehdistötilaisuuteen lukemat tänään 2-3 ottelussa Jyppi HPK, Jyrki Aho. Mietteet illan pelistä. Joo, HPK oli selkeästi nälkäisempi joukkue tänään, että niin ansaitsi kyllä voittonsa ihan täysin, ja HPK pelasi ensimmäisen erän hyvin. Meille tarjottiin ylivoimapaikkoja, mutta HPK loi alivoimapaikkoja, että se ehkä kertoo siitä, että heillä oli sitä himoa ja halua, ja niin he teki sitä peliä hyvin. Toinen erä semmoista taistelusätkintää, mutta niin kuin ei missään nimessä hyvää peliä oikeastaan tuossa ollut koko peli aikana meiltä, että pitää muistaa se, että tärkeintä on se, että me tehdään töitä ja niin kuin muistetaan tehdä ne perusasiat kunnolla, ja sitten sitä kautta se tulee se meidän taito esiin sieltä pelistä, että ne on niitä kaikista tärkeimpiä asioita, mitä tässä meidän pitää myös muistaa vaalia, ja sitten se paikka on tietysti aina näyttää se tuolla jäällä. Ja sitten kysymyksiä Jyrki Aholle. No niin, ei sen enempää kysymyksiä valmentajille lyhyestä. Virsi Kaunis valmentajien osalta pelaajia kohta paikan päällä Antti Jaattinen ja Ossi Louhivaara. No niin, ja jatketaan lehdistötilaisuutta pari Jyppelän kanssa Ossi Louhivaara ja Antti Jaattinen. Lähdetään Ossi ensin sun mietteestä liikkeelle. Hankala peli tänään, lukemat 2-3. Tuntuu, että ei oikein käynnistynyt peli meillä ollenkaan.
No ei, viimeinen 6 minuuttia painettiin hommia. En tiedä, mistä johtui, ettei alettu heti tekemään. Ja hirveet maaleivää siihen omiin. Et ei ollut kyllä sellainen peli, mikä oli tarkoitus lähteä pelaamaan, mutta tota, niin sellainen siitä tuli. No menikö tuossa jotenkin mehut Espoon kärkikamppailussa, että ei sitten sitä latinkia tänään löytynyt? No ei se ainakaan silleen saa olla. En tiedä mistä johtui. Kyllä itse ainakin tuntui ennen peli hyvältä ja oli ainakin sellainen fiilis itsellä, että halutaan pelaa hyvä kotipelikin, kun ei ollut niitä oikein tuossa pelattu. Mutta tota, hetihän se lähti menee, näytti heti suuntaan se pelin alku, että miten se menee ja niinhän se meni melkein loppuun asti. No sitten Antti Jaatinen, yksi maali tässä pelissä ja paikkoja oli useampaankin. Joo, niin oli, että olisi pitänyt tehdä kyllä enemmänkin. No mitkä sun mietteet oli tästä pelistä, mikä teki niin hankalan tästä torstain matsista? No aika samalla linjalla Ossin kanssa, että siinä alussa se lähti menee väärään suuntaan ja sitten se oli sitä, että Kuusmin saatiin pelattua hyvin siinä lopussa. Sitten kysymyksiä pelaajille. Tuosta just kun on kotona ollut hankalaa, vaikka Louhivaara voi vastata, niin onko se, että on jopa liikaa näyttöhaluja nyt kotona, että siitä alkaa muodostua jonkunnäköistä mörköä, kun täällä ei ole vielä parasta ehkä pystytty näyttämään? No vaikea sanoa, että niin se ei kumminkaan saisi olla. Että en tiedä mistä johtuu, että onko se sit sitä, että yritettäisiin mukaan hienompaa, mutta tänään kyllä ei yritetty mitään, että ei ollut tänään yritystä pelissä. Että ei se tänään ainakaan sitä ollut, mutta tota, kyllä se varmaan joskus on sitäkin ollut, mutta ei se tänään ainakaan siitä ollut kiinni, että olisi pitänyt enemmän vaan tehdä likasta hommaa. Ja sitten vaikka Jäätinen voi, että huomenna lähdette reissuun ja lauantaina sitten viimeinen European Trophy-ottelu, jolla sinällään ei ole mitään merkitystä, niin milläs mielin sinne reissuun nyt lähdetään pitkä matka? No joo, huomenna lähdetään. Kyllähän se aina kun paita vedetään päälle, niin koitetaan vetää täysillä ja siitä on hyvä lähteä etsiin sitä työntekoa huomenna sitten, tai lauantaina pelissä taas, että löydetään se oma peli sieltä. Olisiko ollut mieluisampaa jäädä kotiin pohtimaan ja harjoittelemaan vai nyt, että on pakko lähteä, mutta... Ei, kyllä se on ihan kiva lähteä. Tämmöiset tunnelmat tänään torstaina Synergia-areenalla. Viikonloppu vetää henkeä ja sitten homma jatkuu seuraavan kerran. Täällä näin kun vastaan tulee Lappeenrannasta Saipa.